No niin, hyvää iltaa munkin puolesta. Mä jatkan siitä, mihin Pasi jäi, kun Pasi puhuu enempikin nyt kotoutumisesta ja kotouttamisesta yhteiskunnan laajojen rakenteiden tasolla, niin mä puhun sitten sosiaalipsykologin silmin vähän samasta asiasta, mutta enempi yksilöiden ja ryhmien välisten kohtaamisten näkökulmasta. Eli nyt mennään enempi sinne ruohonjuuritason asioihin. Ja mietitään ehkä just sitä, että millä tavalla nyt sitten voidaan näiden kohtaamisten avulla mahdollisesti ehkäistä tai ainakin lieventää niitä konflikteja, joita myös mahdollisesti sitten lisääntyvän maahanmuuton myötä tulee sekä eri etnisten ja kulttuuristen ryhmien välille, että sitten myös esimerkiksi maahanmuutosta eri mieltä olevien, eri poliittisia kantoja edustavien ihmisryhmien välille. Ja alkuun sanon vielä myös sen, että kun puhun nyt kohtaamisista ennakkoluulojen haastajina, niin voisin puhua hyvin monenlaisista eri kohtaamisista eri ryhmien välillä. Voisin puhua esimerkiksi eri ikäisten ihmisryhmien kohtaamisista ja heidän ennakkoluuloistaan toisen ikäisiä kohtaan. Voisin puhua miesten ja naisten välisistä kohtaamisista tai esimerkiksi eri yhteiskuntaluokkia edustavien kohtaamisista tai eri poliittisia kantoja edustavien kohtaamisesta. Mutta koska tänään tämä illan teema on se, mikä on, ja koska myös tämänhetkisessä yhteiskunnallisessa keskustelussa nimenomaan etnisten ja kulttuuristen ryhmien väliset konfliktit ja kohtaamiset ovat olleet niin pinnalla, niin nyt keskityn nimenomaan etnisten ja kulttuuristen ryhmien välisiin kohtaamisiin ja tällaisiin kulttuuriryhmiin kohdistuviin ennakkoluuloihin tässä puheenvuorossa. Aloitan siitä, että puhun vähän määritelmistä, mistä puhun, kun puhun näistä asioista. Sitten esittelen vähän klassisia ja viimeaikaisia tutkimustuloksia siitä, miten ryhmien väliset kohtaamiset vaikuttavat ennakkoluuloisiin asenteisiin. Sitten totta kai asiaan kuuluu myös vastaväitteiden esittely. Niitäkin löytyy ja paljon. Ja sitten lopuksi vedän vähän yhteen johtopäätöksiä, että mitä kaikkea tästä nyt mahdollisesti sitten voisi poimia mahdollisesti kotona korvan takana haudutelta. No, aloitetaan ihan ennakkoluulon määritelmästä. Klassisen määritelmän mukaan ennakkoluulot on jonkun tietyn sosiaalisen ryhmän jäseniä kohtaan tunnettuja yleistäviä, jäykkiä ja kielteisiä suhtautumistapoja. Tyypillisesti nämä on nimenomaan kielteisiä nämä suhtautumistavat, mutta joskus ennakkoluulot voi ilmetä myös näennäisen myönteisinä asenteina, esimerkiksi jos vaikkapa työpaikalla ajatellaan, että naisten kannattaa keskittyä kahvinkeittoon, koska naiset ovat siinä niin hirmuisen hyviä. Niin tällaisia näennäisen myönteisiäkin ennakkoluulon ilmaisuja toki on, mutta yleensä ne on tällaisia jäykkiä, yleistäviä ja kielteisiä suhtautumistapoja. Ja nämä ilmenee sekä tämmöisinä yleistävinä ajatuksina, että sitten tunnereaktio, kielteisinä tunnereaktioina toisia ryhmiä kohtaan ja sitten käyttäytymisenä, joko esimerkiksi välttävänä käyttäytymisenä toisia ryhmiä kohtaan tai sitten avoimen vihamielisenä tai syrjivänä käyttäytymisenä toisia ryhmiä kohtaan. No, mä otin tähän alkuun pari sitaattia kahdelta kuuluisalta herralta. Gordon Allport täällä oikealla puolella, hän on sosiaalipsykologisen ennakkoluulotutkimuksen guru 50-luvulta, ja hän sanoi silloin viisaasti, että älyllisestikin selätettynä ennakkoluulot elävät tunnetasolla. Ja tämä on juuri se syy, minkä takia tänään puhun nimenomaan kohtaamisista ihmisten välillä, myös tunneperäisistä kohtaamisista ja kokemuksista ihmisten välillä, koska me tiedetään nykytutkimuksen valossa, että Gordon Allport oli aivan oikeassa siinä, että vaikka ihmisillä olisi tietoa ja kuinka paljon faktaa ja tilastoa tahansa, niin siitä huolimatta sellainen epämieluisa tunne siitä, että mä en tykkää noista, niin voi edelleenkin elää ja vaikeuttaa sitten esimerkiksi yhteiskunnan sosiaalista kohesiota ja yhdessä pysymistä. No sitten toinen vieläkin varmasti yleisölle tutumpi herra on tämä Einstein tässä. Hän on sanonut, että on helpompaa halkaista atomi kuin ennakkoluulo. No, me sosiaalipsykologit ei tietääkseni olla koskaan yritetty halkaista atomia, mutta väittäisin nyt tämän kohta esittelemäni tutkimustiedon pohjalta, että vaikka ennakkoluulot toki istuvat syvässä, koska ne on ihan semmoinen osa meidän jokaisen, joka ikisen ihmisen sosiaalista tiedon käsittelyä, niin vaikka ne on meissä, meidän jokaisen ajattelun osia ja istuvat meissä syvässä, niin ne on silti haastettavissa
ja niiden vangiksi niin sanotusti ei tarvitse jäädä, jos ei halua. Eli ennakkoluulon käsite on nyt selvä. No mistä kohtaamisista mä nyt sitten puhun, kun puhun kohtaamisista? Tämän samaisen äsken mainitsemani Gordon Allportin kontaktihypoteesi-nimisen teorian mukaan homma menee näin. Kun kaksi yksilöä kohtaa ryhmien jäseninä niin, että siinä vuorovaikutustilanteessa näiden kahden yksilön edustamat ryhmäjäsenyydet nousevat tavalla tai toisella esiin. Esimerkiksi heidän kansallisuutensa nousevat esiin keskustelussa. Minä olen ruotsalainen, toinen on suomalainen. Tai esimerkiksi heidän ihonväristään tai jostain muusta voi päätellä, että nyt puhutaan toisen etnisen ryhmän edustajasta. Niin silloin tästä yksilöiden välisestä kohtaamisesta tuleekin ryhmien välinen kohtaaminen. Ja jos tämä kohtaaminen on myönteinen kokemus, niin silloin se myönteinen kokemus yleistyy siitä kivasta vuorovaikutuskumppanista koko hänen edustamaansa ryhmää koskevaksi. Ja sitä kautta ne alkuperäiset ennakkoluulot sen toisen ihmisen edustamaa ryhmää kohtaan hälvenevät. Eli tähän yksinkertaiseen ajatukseen tämä idea perustuu, ja nyt tämän yksinkertaisen ajatuksen ympärille lähden tässä kerimään sitten vähän tuoreempaa tutkimustietoa. Tosiaan tämä on vuodelta 1954 tämä alkuperäinen teoria. No miten nyt tarkemmin sanottuna tämä kontakti sitten toimii? Tämä kontakti toimii erityisesti ennakkoluuloja vähentäen silloin, kun tämä vuorovaikutus ihmisten välillä on tasa-arvoista. Tasa-arvoista kahden tasa-arvoisen ihmisen välillä, ja siihen tilanteeseen on tultu vapaaehtoisesti eikä pakosta. Sitten sen kontaktin olisi hyvä olla riittävän läheistä eikä pinnallista, vaikkapa tervehtimistä kassajonossa tai muuta. Mielellään jopa niin läheistä, että tutustumisen myötä olisi mahdollisuus jopa ystävystyä tähän ihmiseen. Sitten olisi tärkeää, tai erittäin tärkeää itse asiassa, että se kohtaaminen olisi jotenkin yhteistyöhön painottuvaa ja suuntaisi jonkinlaisia yhteisiä tavoitteita kohti, eikä olisi kilpailullista, koska se taas kärjistää ennakkoluuloja entisestään. Sitten olisi myös hyvin tärkeää, että se kontakti olisi laajemman sosiaalisen kontekstin tukemaa, esimerkiksi työyhteisön tai koulun tukemaa tai laajemman yhteiskunnan tukemaa, niin että sitä ei ainakaan katsottaisi kieroon tai halveksuttaisi millään tavalla sitä kahden ryhmän välistä kohtaamista ja rakentavaa vuorovaikutusta. No miksi tämä kontakti sitten toimii? Tutkitusti se toimii sen takia, että tällaiset miellyttävät, tasavertaiset, yhteistyöhön painottuvat kohtaamiset ryhmien välillä lisäävät empatiaa, asettumista toisen ihmisen rooliin, myös luottamusta siihen, että nuo toiset eivät vahingoita minua ja mun ryhmän jäseniä, vaikka heillä olisi siihen mahdollisuus. Myös vähentää uhan kokemuksia ja ahdistuksen kokemuksia, ei tunnu niin kiusalliselta ja hankalalta olla toisen kulttuurien jäsenten kanssa tekemisissä, eikä pelkää niin paljon sitä, että nuo toiset uhkaavat minun tai mun oman ryhmäni turvallisuutta tai esimerkiksi taloudellista toimeentuloa tai kulttuuria ja elämäntapaa. Ja kontakti myös haastaa sellaisen mustavalkoisen jaottelun meihin ja muihin, koska kun esimerkiksi työskennellään toista kulttuuria edustavien ihmisten kanssa, niin yhteisten tavoitteiden myötä rakentuu myös uudenlainen käsitys siitä oman meikäläisten sisäryhmän rajoista, niin että entisistä heikäläisistä onkin sen vuorovaikutuksen myötä mahdollisuus tullakin meikäläisiä. Ja keiden keskuudessa tämä sitten toimii on tietysti myös tärkeä kysymys. No, voi sanoa, että oikeastaan kaikkien keskuudessa. Tätä on tutkittu hyvin paljon eri ikäisten ihmisten keskuudessa, sekä miesten että naisten keskuudessa. Ja sitten voisi ajatella, että okei, varmasti tällaiset kivat kohtaamiset nyt vaikuttaa sellaisten ihmisten ennakkoluuloihin, jotka jo valmiiksi suhtautuu myönteisesti tai vähintäänkin neutraalisti toisten kulttuuriryhmien jäseniin. Mutta itse asiassa tuore tutkimus tieto on osoittanut, että tällaiset myönteiset, rakentavat, tasa-arvoiset kohtaamiset vaikuttavat myönteisesti myös sellaisten ihmisten asenteisiin, jotka on alun perin ollut hyvin ennakkoluuloisia tai pyrkineet suorastaan dominoimaan muita ihmisiä ja ihmisryhmiä. Eli tämä tuntuu kyllä olevan melko tehokas keino ennakkoluulojen vähentämiseen, siis jos niitä halutaan haastaa. Kaikki eivät tietysti halua omia ennakkoluulojen haastaa. No, onko tätä tutkittu? Lyhyesti sanottuna on, ja paljon onkin. Tällä hetkellä on lähemmäs 1000
tutkimusta, mitkä on julkaistu kansainvälisesti 40-luvulta nykypäivään, ja näitä tutkimuksia on toteutettu kymmenissä maissa ympäri maailmaa, niissä on ollut satoja tuhansia eri-ikäisiä osallistujia, ja nämä tulokset on hyvin selvät. Myönteiset tasavertaiset kohtaamiset eri ryhmien välillä vähentää hyvin tehokkaasti ennakkoluuloja. Mutta ei tässä nyt vielä kaikki, vaan nyt mennään sitten vähän uudempiin tutkimustuloksiin. Ja koska tiedän, että näitä luentoja seuraa myös koululaiset, ja koska tiedän, että erityisesti nuoremmat, varmasti myös vanhemmat ihmiset nykyaikana tykkää katsoa enemmän kissavideoita netistä kuin kuunnella tutkijoiden puheenvuoroja, niin käytän nyt ryhmien välisestä kontaktista esimerkkinä kissojen ja koirien välisiä kohtaamisia. Meillä on tässä kissa, jolla on ollut aikaisemmin kovia ennakkoluuloja koiria kohtaan. Ja kun he ovat tässä miellyttävässä, tasavertaisessa, vapaaehtoisessa, mukavassa vuorovaikutustilanteessa tässä, niin tämän kissan ennakkoluulot nyt sitten teorian mukaan tästä hälvenevät. Tämähän me just äsken opittiin. Mutta tämän lisäksi, kun tämä kissa on tekemisissä toisen ryhmän edustajien kanssa, niin silloin tämän kissan ylipäätään ajattelutavat avartuvat. Se haastaa, siis kun on toisten, ja nyt täytyy palata hetkeksi ihmisiin, koska ihmisillä tätä on oikeasti tutkittu, eli kun ihmiset ovat tekemisissä toisten ryhmien edustajien kanssa, niin se haastaa ylipäätään ajattelemaan eri tavalla erilaisuudesta. Vähentää semmoista nurkkakuntaista ajattelua, että minä ja minun ryhmäni edustajat ovat aina oikeassa ja aina se paras mittatikku kaikelle. Eli se muuttaa meidän kognitiivisia käsityksiä ylipäätään erilaisuudesta. Ja nyt kun palataan takaisin kissaan, niin kun se kissa on tämän koiran kanssa tekemisissä, niin kissan asenteet muuttuvat myönteisemmäksi myös muita ryhmiä kohtaan, kuten esimerkiksi lintuja kohtaan. No, ei tässä vieläkään kaikki. Kontakti ei vaikuta ainoastaan niiden asenteisiin, jotka ovat siinä alkuperäisessä vuorovaikutustilanteessa, kuten nyt nämä kissa ja koira, vaan se vaikuttaa myös tätä kontaktia tarkkailevien asenteisiin. Tätä kutsutaan välilliseksi kontaktiksi. Eli kun tämä oikeassa yläkulmassa oleva kissa näkee, että hänen vertaisensa, toinen kissa, johon hän voi samastua, onkin tämän ennakkoluulon kohteena olevan ryhmän koirien kanssa noin hyvissä välilöissä, niin tämä tilanteen havaitseminen haastaa myös tämän tilannetta seuraavan kissan omat ennakkoluulot. Ja tätä on myös tutkittu paljon, eli pelkästään se, että on tietoinen siitä, että joku meikäläinen, johon minä voin samaistua, on tekemisissä heikäläisten kanssa ja kokee sen miellyttäväksi ja saa siitä itselleen jotain hyvää, niin se vaikuttaa myös minun asenteisiin, vaikka mä en ole itse ollut niiden heikäläisten kanssa missään tekemisissä. Ja sitten itse asiassa ei tarvitse välttämättä edes tarkkailla tätä vuorovaikutusta, vaan riittää, että kuvittelee sitä. On myös tutkimusta kuvitellusta kontaktista. Tämä on ihan tosi tarina. Siis on mahdollista, että kun pelkästään kuvittelee, että on toisen ryhmän kanssa tekemisissä tasavertaisessa, miellyttävässä, vapaaehtoisessa, läheisessä vuorovaikutustilanteessa, joka pyrkii yhteisiin tavoitteisiin, jo tällaisen kuvitteleminen vaikuttaa asenteisiin. Ja nyt kun on vertailtu näitä erilaisten kontaktin muotojen vaikutuksia, niin toki on niin, että tämä suora kontakti kahden ryhmän välillä on tehokkain keino vaikuttaa asenteisiin, mutta aina siihen suoraan kontaktiin ei ole halukkuutta tai valmiutta. Se tuntuu hankalalta, epämiellyttävältä, ahdistavalta, kiusalliselta tai sitten siihen ei ole yksinkertaisesti mahdollisuutta. Esimerkiksi asutaan sellaisella alueella, jossa ei ole toisia kulttuuriryhmiä edustavia ihmisiä. Ja siinä tapauksessa tällaiset epäsuoremmat konstit voivat auttaa siinä asenteiden haastamisessa. Ja olla ainakin semmoisia ensimmäisiä askelia, että ehkä sen kautta uskaltaa sitten myös tutustua toisten kulttuuriryhmien jäseniin paremmin. No sitten monesti sanotaan, että helppoahan teidän tutkijoiden on puhua, kun nämä tutkimukset on tehty niin usein jossain laboratorion uumenissa. No tämä kontaktiteorian tutkimus ei todellakaan perustu vain laboratoriotutkimuksiin. Näitä aineistoja on kerätty ihan tosielämässä, tosielämän konteksteissa edustavilla otoksilla ympäri maailmaa. Ja myös
asetettu tämä teoria hyvin tiukkaan testiin ihan oikeissa varsinaisissa konfliktitilanteissa, konfliktialueilla, esimerkiksi Pohjois-Irlannissa, Etelä-Afrikassa ja entisen Jugoslavian alueella. Ja on siellä tutkittu, että kun on ollut ihan joku aseellinen konflikti, niin miten tällaisen tilanteen jälkeen voidaan vaikuttaa yhteisöjen asenteisiin ja ennakkoluuloihin sitten toisiaan kohtaan, jotta voidaan tuoda yhteisöjä takaisin yhteen jotenkin rakentavalla tavalla. Esimerkiksi YK-projekteissa tuolla oikeassa yläkulmassa niin on pyritty tämän kontaktiteorian sovelluksilla tuomaan Kyproksen kreikkalais- ja turkkilaisväestöä yhteen, ja sitten Suomessa ei puhuta konfliktialueesta, mutta Suomessa esimerkiksi tätä teoriaa on sovellettu menestyksekkäästi kouluissa kansainvälisyyskasvatuksen tukena. No, entäs sitten ne vastaväitteet, että eihän kaikki nyt näin ruususta kuitenkaan voi olla. No, on itse asiassa sekä teoriaa että tutkimusta, jonka mukaan kasvava kulttuurinen monimuotoisuus, esimerkiksi kasvava maahanmuutto, ei suinkaan johda myönteisiin kohtaamisiin ja ennakkoluulojen vähenemiseen, vaan päinvastoin se vähentää luottamusta ryhmien välillä ja lisää ihmisten kokemuksia uhatuksi tulemisesta toisten kulttuurien taholta. Ja tämä todellakin on esimerkiksi Britannian kontekstissa todettu asia. Mutta sitten täytyy muistaa yksi tärkeä asia, että tosiasiallinen kulttuurinen moninaisuus, ne tilastot, mitä esimerkiksi Pasi omassa esityksessään esitteli, on eri asia kuin ihmisten kokemus siitä, että kuinka paljon esimerkiksi maahanmuuttajia omalla asuinalueella on ja mitä siitä seuraa. Ja tutkimukset on osoittanut, että nimenomaan ne kokemukset siitä kulttuurisesta moninaisuudesta vaikuttaa ihmisten uhan kokemuksiin. Jos kokee, vaikka niitä maahanmuuttajia olisi 5, mutta jos kokee, että niitä on ihan hirveästi ja ennen kaikkea, että heitä on liikaa, niin silloin ihminen todennäköisesti kokee itsensä uhatuksi, ei halua olla näissä vuorovaikutustilanteissa, ei halua haastaa omia ennakkoluulojaan, ei ylipäätään halua olla tekemisissä toisten kulttuuriryhmien jäsenten kanssa. Mutta jos tämä moninaisuus, kulttuurinen moninaisuus kuitenkin voi johtaa tällaisiin rakentaviin kohtaamisiin erilaisten ryhmien ja erilaisten yhteisöjen välillä, niin silloin tutkitusti mitä enemmän kulttuurista moninaisuutta, sitä enemmän luottamusta ihmisten välillä ja sitä vähemmän uhan kokemusta ihmisten välillä. Tätä on tutkittu paljon. No, sitten voisi myös kysyä multa, että no, mihinkäs nyt tutkijalta unohtui ikävät kokemukset, että tokihan esimerkiksi Suomessa on nähty, että kaikki kohtaamiset eri kulttuuriryhmien välillä ei suinkaan ole tasa-arvoisia ja vapaaehtoisia ja mukavia ja niin edelleen. Tätäkin on tutkittu, ja on ihan oikea huomio, että meillä on myös ikäviä kokemuksia, ja ne ikävät kokemukset todellakin vahvistavat meidän ennakkoluuloja. Ja on tutkimusta jopa siitä, että nämä ikävät kokemukset voi vaikuttaa meidän asenteisiin jopa myönteisiä kokemuksia enemmän. Se johtuu siitä, että meillä kaikilla on luontaisesti taipumus kategorisoida asioita yksinkertaisesti ja tehdä jakoja sisäryhmään meikäläisiin ja ulkoryhmään heikäläisiin. Ja meillä on taipumus sekä havaita että muistaa helpommin sellaisia tilanteita, kun heikäläiset on tehnyt jotakin ikävää, kuin kaikkia niitä tilanteita, missä meikäläiset on tehnyt jotain ikävää. Ja tämän takia, että ne meidän muistikuvat ja havainnot on lähtökohtaisesti vääristyneitä, vaikka me ei sitä tietoisesti haluttaiskaan, niin siitä johtuu, että ne negatiiviset kokemukset vaikuttaa enemmän monesti meidän asenteisiin kuin positiiviset kokemukset. Mutta sitten mulla on myös ihan tämmöinen lohduttava tutkimustulos teille esittää. Me tutkittiin pitkittäistutkimusasetelmassa inkerisuomalaisten paluumuuttajien kotoutumisprosessia Suomeen. Eli me tutkittiin samojen ihmisten asenteita ja identiteettejä ja kohtaamiskokemuksia monen vuoden ajan. Ja me tutkittiin samanaikaisesti sitä, että miten kielteiset kokemukset vaikuttaa ja miten myönteiset kokemukset vaikuttaa näiden paluumuuttajien asenteisiin. No, me ensin katsottiin, että okei, kielteiset kokemukset vuorovaikutuksesta enemmistö suomalaisten kanssa
vaikutti siihen, että nämä paluumuuttajat koki enempi uhkia. He kokivat kohtaamiset suomalaisenemmistön kanssa uhkaaviksi. He ajattelivat, että kohtaamiset suomalaisten kanssa uhkaa heidän elämäntapojaan ja taloudellista toimeentuloaan. Ja sitä kautta he suhtautuivat kielteisemmin suomalaisenemmistöä kohtaan. Mutta samaan aikaan näillä samoilla ihmisillä oli myös myönteisiä kohtaamiskokemuksia suomalaisenemmistöjäsenten kanssa. Ja nämä myönteiset kokemukset heijastukin koettuina hyötyinä, että joo, tästä kontaktista seuraakin sekä taloudellisia että kulttuurisia hyötyjä. Tämä rikastuttaa meidän elämäntapaa. Ja sitten nämä koetut hyödyt puolestaan heijastu myönteisempinä asenteina suomalaisenemmistöä kohtaan. Ja mikä ehkä kiinnostavinta, niin nämä myönteiset asenteet, nämä myönteiset kokemukset, mutta ei kielteiset kokemukset, heijastuivat myös myönteisempinä asenteina muita Suomessa asuvia maahanmuuttajaryhmiä kohtaan. Eli niin kuin siinä hassussa esimerkissä kävi sille kissalle, joka alkoi tykkäämään myös linnuista. Eli ihan samasta kognitiivisesta prosessista puhutaan. Eli tämä tutkimus osoittaa aika vakuuttavasti sen, että suomalaisenemmistön harjoittama kohtelu maahanmuuttajia kohtaan, esimerkiksi syrjintä, että kohdellaanko tasa-arvoisesti vai syrjivästi, niin se vaikuttaa paitsi siihen, kuinka myönteisesti tai kielteisesti maahanmuuttajat suhtautuu suomalaisenemmistöön, mutta myös siihen, että kuinka myönteisiä tai kielteisiä ovat maahanmuuttajaryhmien väliset ryhmäsuhteet. Eli suomalaisenemmistöllä on suuri valta siinäkin mielessä tämmöisen yhteiskuntarauhan rakentamisessa. No, lopuksi vielä, selittyykö kaikki nyt sitten kontakteilla? Onko kohtaamiset nyt aivan yksi ainoa autuaaksi tekevä asia? No ei ole tietenkään. Tarvitaan myös esimerkiksi joustavia ryhmärajoja. Kuten sanoin, nämä kohtaamiset haastaa käsitykset, mustavalkoiset käsitykset meistä ja muista. Ja nyt tutkimus kirjallisuuden pohjalta näyttäisi siltä, että ryhmien väliset suhteet olisivat kaikkein rauhanomaisimmat sellaisessa tilanteessa, että esimerkiksi suomalaisen yhteiskunnan tapauksessa pystyttäisiin määrittelemään sellainen yhteinen suomalaisen yhteiskunnan jäsenyys, sellainen suomalainen identiteetti, johon voisi yhteiskunnan jäsenyyden kautta kuulua ihan kaikki riippumatta siitä, mitä etnistä tai kulttuurista tai uskonnollista ryhmää edustaa tai mitä kieltä puhuu tai minkä on ihon väri. Eli sillä tasolla, että sitoutuu yhteiskunnan lakeihin, tavoitteisiin, kokee olevansa tämän yhteiskunnan täysivaltainen jäsen ja kokee olevansa täällä kotonaan, niin sillä tasolla kaikki voisi kuulua yhteiseen ryhmään, mutta kuitenkin samanaikaisesti säilyttäen ne meille kaikille tärkeät kulttuuriset identiteetit ja ryhmäjäsenyydet. Olipa nyt kyse sitten suomalaisista tavoista tai ruotsalaisista tai somalialaisista tai venäläisistä kulttuuriperinteistä, jotka on meille kaikille tärkeitä osia meidän minäkäsityksen rakennuspalikoina. Sitten tarvitaan toki myös oman ajattelun tietoista haastamista. Vaikka tämä kontakti toimii, niin kuin osoitin, todella tehokkaasti, niin kuitenkaan se ei toimi aivan taikaiskusta. Eli meidän täytyy itse joka ikisen ihmisen haastaa oma ajattelumme ja pohtia, että kuinka paljon me halutaan niin sanotusti ajaa automaattivaihteella, kun me ollaan tekemisissä toisten ihmisryhmien kanssa ja kuinka me heitä kohdellaan. Ja tämä on tärkeää, että me ei ajettaisi sillä automaattivaihteella, koska ennakkoluulot on opittu ja jokainen meistä on oppinut ne lapsesta alkaen. Eli niitä, jos ennakkoluuloja haluaa haastaa, niin niitä vastaan täytyy tietoisesti kamppailla ja myös harkita, että minkälaisia ennakkoluuloja me aikuiset välitetään sitten lapsille ja nuorille, koska myös he oppivat ennakkoluuloja meiltä tutkitusti. No, ihan viimeisenä asiana, mitä tämä kaikki nyt sitten merkitsee kansainvälistyvän Suomen kannalta? No, ihan yksinkertaisesti tämä tarkoittaa sitä, että niin metsä vastaa kuin sinne huudetaan. Jokaisessa kohtaamisessa on vähintään kaksi osapuolta ja myönteiset kohtaamiset ruokkii myönteisiä reaktioita ja kielteiset kohtaamiset ruokkii kielteisiä reaktioita.
Riippumatta siitä, kuulutaanko me suomalaisenemmistöön tai joihinkin täällä asuviin maahanmuuttajaryhmiin tai muihin etnisiin vähemmistöihin, niin kaikille ihmisryhmille yhteistä on se, että me halutaan tulla kohdelluksi kunnioittavasti ja arvostavasti. Ja myös, koska nämä meidän identiteetit ja ryhmäjäsenyydet on meille kaikille niin tärkeitä, niin me kaikki halutaan pitää omiemme puolta. Se on sinänsä ihan hyvä asia pitää omiemme puolta, mutta se omien puolten pitäminen monesti johtaa myös konflikteihin. Eli sen takia nämä rakentavat kohtaamiset ovat todellakin tärkeitä. Siksi tämä puhe ei ole mitään rauhaa rakentavaa suvakkilässytystä, vaan tämä on kovaa puhetta yhteiskuntarauhasta. Ja sen takia lopetankin siihen, että joka ikisellä suomalaisen yhteiskunnan jäsenellä, riippumatta kansalaisuudesta tai etnisestä taustasta, on yksilönä ja ryhmän jäsenenä vastuu siitä, että mihin etniset ryhmäsuhteet Suomessa tulevaisuudessa kehittyy. Kiitos. Ja tässä on meidän tutkimusryhmän blogiosoite, niin sieltä voi löytää lisätietoja meidän tutkimuksista.